Tikkumiehen kirja. Mikä tikkumiehen kirja? Mikä se on? Ai sun tukkimiehen kirja kaiken lisäksi, etkä mikä tikku. Tää se kuulosti järkevämmän. Oletteko te kuullut tikkumiehen kirjasta? Hei moi. Mitä kuuluu sinne teille? Pitkä ollut ummetusta. No niin, nyt! Me istutaan nyt sinne. Lääkkeet! Kyllä. Unohtu. Okei. Moi! Moi! Meillä on taas uusi video. Taas? Vaihteeksi? Joo. Se on tää. Ei mä muuta sitten ollutkaan. Moi moi! Niin, siis me ollaan kaksi erittäin väsynyttä henkilöä tässä, joten... Joo, me unohdutaan aina nukkuu välillä. Joo. Tää on nyt siis 5 sekunnin haaste. Me kysytään kysymyksiä. Näitä vaan tulee sen mukaan ja sitten näkyy, että tossa, että kumpi nyt saa pisteen ja kumpi voittaa sitten loppupeleissä. Kyllä. Kyllä te tiedätte tämän jutun ja totta kai, koska meidän kanavalla ei vielä tällaista ole, niin totta kai me tehdään tämäkin. Eli siis 5 sekunnissa 5 asiaa aiheesta, jonka toinen on antanut. Niin, teemasta jotain. Viisi sekuntia aikaa kertoa pikaruokaketjua. 5 pikaa. McDonald's, Burger King, Hesburger, Pizza Hut, Raks. Mitä? Just kerkesit! Hei, mä otan kyllä pois näin, että mä etten mä muista. Etten mä muista näitä enää. Niin, okei, aika hyvin meni. Kyllä. Sulla on meni suht hyvin tässä. Okei, onko se valmis? En. Mitä mä pistän? Noin. 5 sekuntia aikaa kertoa sarjakuvahahmoja. Mitä? Batman, Akuankkaa, Hessuhopoa, Mikihiiri, Pluto. Se onnistuu. Just kerkesin. Just 5. Taas olisi olla 1-1. Okei, 1-1. Ahaa, no niin. 5 sekuntia aikaa kertoo 5 vaatemerkkiä. Levis. En minä tiedä, Heikka Maukka. Se oli Levi, toi niin sille Levis. Se oli varmaan äkkiä sit se loppui siihen. No oikeesti, kun mä ostan vaatteet jostain marketista. Ollaan marketin vaatteet. New Yorkeri on hyvä paikka ostaa vaatteet. Noin, sitten. Valmista. Joo. Kukkia. Ruusuja... Apua! Mitä sulla on parvekkeellakin ollut? Ei, mutta mä katsoin niinku... Mun mielessä oli yksi... Päivän kakkari. Se oli se, kun mä etin sitä sanaa, mutta sit mä en voinut hypätä yli tässä asiassa. Oho. Oho. Okei, tää on jännä. Mm-hmm. 5 sekuntia aikaa kertoa 5 ruokaa, mitä mä en syö. 5 sekuntia aikaa? No meni jo. Sipuli. Meni ihan lukkoon. Mä keksin hyvät kysymykset. No toi oli hyvä, toi oli persoonallinen kysymys. Niin. Mut sipuli oli oikein. Oli se oikein, mitä mä en syö, mutta... Mulla tuli vaan mieleen niitä, mitä sä syöt, ja sit mä rupesin miettiä, mitä sä et syö, ja sinun on ihan sekaisin. 5 sekuntia on lyhyt aika. Niin on. Okei, no, mä kostan tän. No. Lähtee nyt. Tai nyt. No. No. Voisitko jo. Energiajuomia. Edi Megaforce... Mitä batteri... Vitsi. Mut Red Bulli, mutta mä en ole tehnyt 5. 4 asiakas. Ai niin, ES. Klassikko. No en minä juo mitään energiajuomia. Niin, sen takia se olikin vaikea sulla. 5 kasvia. Tulppaani. Ruusu. Koivu. Mänky. No, meillä on edelleen yksi tila. Tästä ei tule yhtään mitään. Ei yhtään väsyä ole. Ei. No niin, mä yritän petrata. Mänky. No niin, mä yritän. Nyt. Okei. Luettele valtioita. Mit? En mä tiedä, mikä on valtio. Maa. No, Ruotsi. En minä tiedä, lopeta. Se meni hyvin. No niin, 5 sekuntia aikaa kertoo 5 Disney-prinsessaa. Belle,
Jääprinsessa. Jääprinsessa. Muistatko sen nimeä? Tästä ei tule mitään. Tämä on vaan semmoista, että me kerrotaan teille jotain, me kerrotaan, mitä me ei tiedetä. Niin. Tämä on hyvät kysymykset. Tässä me ollaan hitsin väsyneet. Kerro 5 kalalajia. Hauki, ahven, kuha, särki, muikku. Nice, kalakukko. Ja kalakukko tietenkin. Ei saa unohtaa, Kuopiossa on unohtaa. 2-1. Yes. Henna johtaa. Mä oon hyvin kalastanut tänä vuonna kerran. Sä oot kerran Helsingissä. Helsingissä kala. 5 sekuntia aikaa kertoa 5 Marvel supersankaria. Thor. Niin? Wolverine. Miksi mä en muista mikä ketään? Mikä on Wolverine? Se on Wolverine. Sä sanoit niin nopeasti, että mä en ollut varma, miten sä sanoit. Oh! Suomeksi on ahmamies. Ahmamies. Mä sanoin, että ahmamies. No niin. Oikeesti, niin jäässä. 2-1. Mä olisin tiennyt 1 000 000 Marvel-hahmoa oikeesti. Mä tiesin kalalajat oikeesti. Ei olisi tullut mieleen jossain Vilsan tunnin. Musta tuntuu, että se... Mä ajattelen, että tän sä teet paljon paremmin kuin kalat. Aitan seuraavaksi. Niin. Okei. Okay. 5 työkalua. Ruhimeisseli, vasara, saha, 6-jokolon avain, pei! Mä olin lähellä, mä olin sain 4. Mä hämäsin, se on hyvin, sä tiesit työkalua. Hyvin tiesin. Mut se on 2-1 edelleen. Niin onkin, mut mä olin lähellä. Mä olin lähellä. Okei. Okay. 5 lasten elokuvaa, joiden pääosassa on eläin. Kotia kohti. Kotia etsimässä 1, 2, 3, 4, 5. Ei jouta. Se ei mennyt läpi. Siksi mä johdan. Tämähän menee tosi hyvin. Me ollaan korkealla pisteen lukemilla. Näin, niin kuin jos ajattelet 10 kysymystä. Okei. Tän sä tiedät. Nyt tämä tiedän. Juustoja. Mozzarella. Edamjuusto. En mä tiedä mitään juustomerkkejä. Niin juustoista sinä. 2-1 Henna johtaa. 5 ruohotyypin Pokemonia. Mitähän? Semmosia vihreitä. Envy. Snivy siis. Snivy. Tämä meni tosi hyvin. Tää on oikeesti tosi viimeistä. Me ollaan superväsyneitä, te katsotte sitä. Tässä tiedät, että mä en tunne Pokemonia. Mitäs kysyit juustoista? Tähän sä tuut tietää, mä oon ihan varma. Noni. Sipsejä. Mitä? Siis sipsi. Sipsikaus. Tuupissa pussissa. Siis sipsimerkkejä vai sipsejä? Sipsejä, ihan sama. En mä tiedä mitään muuta kuin sipsit. Ai niin kuin suomeksi perunalastut. Ne on vaan sipsejä. Siis, niin. En mä tiedä, joku poimusipsi. Niin ja siis... Perunasipsi. Niin, mutta niin. Juustosipsi. Onko ne sit merkkejä? Rantsit sun muut? On. Okei, olipa tyhmä kysymys. No niin, justiin se. Olisi pitänyt muotoilla paremmin. Niin, eli tää ei oo mun vika, eli käytännössä mä saan 5 pistettä lisää. Joo, sovitaan, että 5 pistettä. Joo. Ihmisen sisällä olevaa juttua. Sydän, maksa, haivan, keuhko, peräsuoli, salaatti. Miksi? No sä sait nyt tasoittavan, koska haista homma. Sydän, maksa, suoli. En mä tarvitse saada 5 itse asiassa. Sydän, maksa, suoli. Sä saat 3, sä olisit mun vaan 3. Haimankin mä sanoin, mutta mä en keksinyt sitä 5. Jostain syystä tuli mieleen salaatti ja se ei mahtunut siihen. Mutta on sekin, jos on syönyt salaatti. Silloin ihmisen sisällä. Okei, mutta sä sait 4, eli et sä saanut. No, mä saanut. Eli mä joudun edelleen, eli mä oon edelleen parempi. 2-1 Henna johtaa edelleen. Mä edelleen. Henna on edelleen parempi ihminen kuin minä. Niin. Niin. Okei, luettele lintulajeja. Punatulkku, talitintti, sinitiainen, kiuru ja kotka. Niin. Oikein, mä vaan arvitin se kotka, kun se on jotenkin niin. Kaikki pienet vaan kotka. Niin, joku kotka niinku, se et, nyt on, mutta kotka on niinku laji. Itsenäinen lajiksa. 3-1. Mutta se on nyt lintulaji. On. Kotka on lintulaji. No niin, kato, eikö se ole hyvä? On. Mä oon saanut 3, eli mä voitan edelleen. Siis mä oon niinku parempi. Siis mä oon yksinkertaisesti vaan. Sä oon parempi. Okei. Okay. 5 maustetta. Suolapippuri, kardemumma.
Belzebubi. Mikä Belzebubi? What? Belzebubi. Okei, mä luulen, että saisit tiennyt nää. Mä olisin mä tiennyt, mutta en mä... En mä sitä tiennyt. En mä kuitenkaan tiennyt. En mä vaan kyennyt. Kysyitkö sä multa siis tuossa välissä? Dindeys. Kysyitkö sä multa tuossa äsken välissä? Niin kuin sä kysyit äsken. Sitä ennen mä kysyin, joo. Mitä sä kysyit? Lintuja. Oi, ketkä on väsynyt. Biisejä. Vanha suomala Afrikkaan, en mä tiedä, onko se. Mä en ollutkaan valmis tähän. Tää menee hyvin 3-1 edelleen. Tää sun pitäis tietää. 5 podcastia. Aina todot podcast. Tapahtui hauska asia. Heippa, hei. No onko semmonen? On varmasti on varma. Haetaan heippa, hei podcast, ei vaan. Kerro 5 koira lajia. Käpysnautseri, Suomen pystykorva. Mikä teidän siis savukuvarin? Saksan paimen. Saksan paimen koira. Ja sit tuossa sanoo snautseri ja suursnautseri, niin siinä pitäisi noita snautsereita. Käpysnautseri ja sit mä olin sanomassa suursnautseri. Mä jämähin siihen Saksan paimen koiraan. 5 sekuntia aikaa kertoo 5 Suomen suurinta järveä. Kallavesi. Päijänne. Kerro 5 automerkkiä. Honda, Fordi, Jaguari. Vitsi. En muista enää. Aika hyvin. Tosi hyvin. Ja sitten on erikoinen sinne väliin. No niin, ei mitään, mä voitin kuitenkin. Kiitos. Henna voitti 3-1. Yes. Mä voitin. Mitäs mä saan? Mä en juon tätä. Sä saat kokista. Mä en juon tätä. Okei. Bye. No olipa lopetus. Mitä? Sä lopetit sen tappeta. Okei. Kiitti, kun katsoit katsoa tämän videon. Kiitos, katsoit mun voiton, epämääräisen videon, erittäin väsyneen videon, mutta tämä oli tietenkin pakko tehdä. Oli. Joo, tämä on parasta just silleen. Ihan totaali väsyneenä, niin toivottavasti tekin saatte ehkä mahdollisesti nauraa tai jos nauruttaa, tuli parempi sekin. Ja kiitos, että saitte katsoa. Ja... Palataan podcasteissa ja kaikissa muissakin. Palataan. Bye. Moi. Bye.